I'm not saying I'm getting here. No. Something worse. Elokuvissa nyt! Tenet! Christopher Nolanin uusin filmi vuodelta 2020 pääosissa. John Washington, Denzel Washingtonin poika. Kävin katsomaan tämän elokuvissa ja nyt tässä seuraa muutamia mielipiteitä elokuvasta. Ensinnäkin mun täytyy sanoa, että mä en ole todellakaan mikään Christopher Nolan entusiasti, että niin kun ihan suoraan sanottuna, niin mun mielestä Christopher Nolan on tehnyt hyviä filmejä, mutta mun mielestä ei juurikaan kauheasti mestariteoksia. Okei, mun mielestä ehkä Batman Begins ja Dark Knight on ne mestariteokset, tai siis sanotaan 4 tähden elokuvat. Interstellarissa siinä on hyviä juttuja, se on audiovisuaalisesti huikea filmi, ja mä tykkään siitä, mutta niin kun siinä on niin tyhmiä juttuja, niin se tiputtaa multa sen 3 tähteen. Memento on hyvä filmi, tästä on toki aikaa, kun mä oon viimeksi kattonut sen, mutta muistaakseni vähän semmoinen nokkela yhden idean elokuva, ja sitten Inception, niin oon nähnyt sen kerran elokuvissa, enkä ole kokenut tarvetta katsoa sitä uudestaan. Dark Knight Rising oli muista helvetin paskafilmi, ihan oikeesti, se missä on Bane, se oli paskafilmi. Dunkirk, se oli oikein hyvä sotafilmi, mutta sekin oli ehkä vähän semmoinen, tiedätkö, että ihan jees leffa. Ja hei, tää, ennen kuin joku sieltä heti alkaa kommentoimaan, että saatanan mulkku, sä saatanan rillipäinen kusipää, niin ei, mä kehuin jo. Siis niinku tää on paljon parempi kuin useimmilta Hollywood-ohjaajilta tää saldo, että hän on tehnyt siis monta tosi hyvää filmiä kyllä, ja tää on aika tasainen hyvä laatu on ollut kyllä jo. No, tää Tenet, niin siis, no, tää on vähän niinku tämmönen James Bond-elokuva, missä on aikamatkustusta. Tässä on agentteja, jotka pystyvät liikkumaan ajassa niinku suuntaan tai toiseen niinku sellainen sanottujen koneen avulla. Time travel. No. Tää oli siis sellainen hirveen etäinen elokuva mulle. Mä en sano oikein mistään kiinni. Tiedätkö, mä en tiedä, ikään kuin tää elokuva olisi alkanut niinku puolesta välistä. Tai ikään kuin tää olisi ollut kakkososa. Mä en tiennyt, kekä tää päähahmo on, mitä se tekee, miksi se on tässä tilanteessa, onko tää agentti, ilmeisesti on. Mä en tiedä, kuka se sen Twilight-kaveri on, tää Robert Pattinson, kuka se on, työskenteleekö se samassa firmassa, no kyllä ne vähän lopussa avattiin sitäkin, kuka hän on, että niinku paljon jätettiin tällään niinku sellan arvailujen vara, ja siis tää tekniikka, tää on niinku, siis semmonen niinku siisti idea, tiedätkö sä baarissa ideoit, tiedätkö, että vittu on siistiä, että jos äijillä on semmoset koneet, kun sä menet sen koneesta läpi, niin aika alkaa menee niinku sulle niinku, sä näytät menevän niinku menneisyyteen, tiedätkö, että kaikki tapahtuu takaperin niinku sun ympärillä. Niinku tää on niinku mielenkiintoinen konsepti, mutta niinku se olisi just semmonen, kun sä krapulassa höyräät seuraavana päivänä, että niinku sä alat miettiä, että ei toi kyllä oikein tuu toimii, ja mun on valitettavasti mun on pakko sanoa, että tää takaperin liikkuminen niin kuin elokuvassa niin ei kyllä toiminut kauhean hyvin. Siis niin kun mä sanon, että mä en saanut mistään kiinni tästä hahmoista tai tästä tarinasta, mä en ymmärtänyt näitä panoksia, mitä tässä elokuvassa on. Ja niin kuin siis hyvin nopeasti, kun tää gimmick on käytetty siinä muutamaan kertaan tämän takaperin kulkeminen, niin mä menetin mielenkiintoinen. Tässä voi tapahtua vähän mitä vaan. Mua ei enää kiinnosta. Mä en ymmärrä, mitä tässä haetaan. Mä en ymmärrä tätä panosta tässä. Okei, siinä on se Doomsday-juttu, että niinku joo, että niinku yhtäkkiä kaikki maailman ihmiset saattaa kuolla. Joo, se on aika vaarallista. Ja sit mua huvitti se, että niinku välillä niinku tuntuu, että hahmot vaan tietää jotain juttuja. Siinä on 2 äijää, ketä mä en edes tiennyt, ketä ne on, mutta ne tuli siihen niinku sen tiimiin mukaan. Ja sitten ne alkoi keskenään keskustella, että joo, tällä äijällä on semmoinen vitu laite, että kun se, jos se niinku, tiedätkö, niinku pulssi loppuu, niin sitten niinku naks, kaikki maailman ihmiset kuolee, että he. Okei, en mä tiedä, mistä nää yhtäkkiä sen tiesi, en mä tiedä. Että niin kun, olisiko tää semmonen asia, mikä kannattaisi about heti kertoa niin kun, tiedätkö, niin kun, siis sun esimiehille tai jollakin semmoisille. En mä tiedä, niin kun, siis. Tai siis tiedän, kyllä olisi. Mutta niin kun, siis musta tuntuu, että niin kun, mitä enemmän tää, pidemmälle tää tarina menee, niin Christopher Nolan vetää vaan juttuja perseestään ulos. Tiedätkö, niin kun, keksi as he goes. Semmonen vaikutelma mulle tuli. No siis, tässä oli toimintakohtauksia, ne oli ihan makeen näköisiä, mutta niin kuin mä sanoin, kun siis tässä on käytetty tätä takaperin liikkumisgimmikkiä, niin mä en ymmärrä, mitä tässä on. Mä en ymmärrä niin kuin strategiaa, mitä ne yrittää. Niin kuin osa äijistä menee suoraan taistelukentillä, ja sitten ne sanottiin, että okei,
siellä on niitä äijä, jotka menee ajassa taaksepäin. Miten tää toimii? Miten vitussa tää toimii? Sitten siinä alussa esitellään tää idea, että okei, hei, tässä on luoteja. Nää on niinku sellainen käännetty ajassa taaksepäin. Että nää tulee niinku, tiedätkö, ajassa niinku takaperin. Että ammuppas tällä tyhjällä aseella kohti seinää, niin kuinka ollakaan sitä lentää luoti sun aseeseen. Miten vitussa tää tekniikka toimii? Miten susta voisi ikinä olla, miten sulla voisi olla hyötyä tästä niin kuin missään olosuhteissa? Ja toimiiko tää niin kuin tarinan kerrallisesti? Mun mielestä ei. Niin kuin sanottu, niin mä menetin mielenkiintoni varmaan siinä tunnin jälkeen. Sitten kysyin velipojan kanssa, oltiin siinä, niin siis se sanoi, että joo, hei, tää kestää vielä tunnin. Mä sanoin, oh man, come on. Come on. Mä menin teatteriin ihan sillä mielellä, että hei, tää voi olla hyvä filmi. Mä oon tykännyt Nolanin filmeistä, ja ainakin tää on sika viihdyttävä. Niin kun esimerkiksi Inception, vaikka niin siinä oli se siisti kohtaus, missä ne, tiedätkö, käytävä pyörii siinä, kun ne tappelee, niin on Leonardo DiCaprio vetelee siellä turpaan siellä niin kuin niitä tyyppejä. Se oli ihan siisti, sen mä muistan vieläkin. Mutta mä vähän epäilen, että mä en tästä muista kyllä paljon yhtään mitään jälkeenpäin. Ja sitten moni on puolustellut tätä, että niin kuin, joo, se aukee sitten varmaan toisella kerralla paremmin. Mutta hei, I got news for you. Mä en aio katsoa tätä toista kertaa. Siis oikeasti, kun tämä eka kertakin oli vähän semmoista, että niin kuin, tää oli niin kuin, todella niin kuin, pitkäpiimäistä pullaa. Siis, mä en yritä hakemalla hakea tästä paskaa. Mä tosiaan halusin tykätä ja enkä niin kuin, lähtenyt sillä asenteella. Mä oon niin vitu filmielitisti, että meinpäs sinne katsoa ja nyt haukun paskaa. Sitä ei. Vaan ihan vilpittömästi, niin kuin, siis olin tosi, siis todella pettynyt, niin kuin, siis mulla nyt ei ollut sillain odotuksia, mutta niin kuin, mä en tykännyt sitäkään vertaa, niin kuin, olin sillain, niin kuin, siis mä en ajatellut, että mä tykkään näin vähän siitä, valitettavasti. No, hyviä juttuja, mitä tässä nyt oli, että niin kuin, siis se, että se oli kuvattu Tallinnassa, siinä oli paljon kohtauksia, mutta oli Tallinnassa kuvattu, ja muutenkin siinä niin kuin, oli vähän erilaista miljöitä, oltiin vähän niin kuin Pohjoismaissa tässä, niin se oli mun mielestä mukava uusi lisä siinä. Harvoin ton kaliberin filmejä on kyllä niin kuin näillä leveysasteilla kuvattu, se oli mun mielestä tosi hienoa niin kuin nähdä niin kuin vähän Tallinnaa, ja siellä räiskittiin ja ammuskeltiin kyllä, mutta mikään näistä toimintakohtauksista ei ollut mitenkään niin kuin kamalaan mielenpainuva tai impressive, tai siis sillain niin kuin se tunnelijuttu siitä, kun se pyörii siinä Inceptioissa, tai vaikka niin kuin Dark Knight Risingin, se kun se rekka lentää sillai korkeille ilmaa ja that part is a little dramatic. Siis todella sekava elokuva. Ja mä en edes tarkoita pelkästään ajassa taaksepäin liikkumista ja eteenpäin liikkumista, siitä miten se on esitetty. Se oli joo sekavaa kyllä. Mutta mä tarkoitan muutenkin tätä niin kuin tarinan rakennetta ja siis yleensä näitä hahmoja. Niin kuin mä en tiedä, ketä nämä ihmiset on. Ja siis se, että tässä oli tää John Washington ja sitten tää muija, ketä nää Elizabeth Debicki. Never heard. Niin, pitikö näillä olla jotain kemiaa keskenään, koska mä en ainakaan huomannut semmoista. Niin kuin siis mä en mitenkään saanut, mulle ei mitenkään välittynyt sitä, että tää äijä on nyt ihan vitun rakastunut tähän muijaan. Sen takia se lähtee viemään sitä sinne. No okei, mä yritän selittää kauheasti spoilaamatta, mutta muija haavoittuu ja ne vie sen sinne yhteen paikkaan, jossa pääsee jotenkin kumoamaan näitä, tiedätkö, ajassa taaksepäin liikkuvia luoteja. What the fuck? What the fuck? Ja niin kuin nyt siellä niin kuin joku saattaa sanoa, että et sä vaan tajua elokuvista mitään, että Christopher Nolanillahan on tämmöisiä mindfuck-filmejä. Mutta niin kuin hei, come on, mä tiedän mikä on mindfuck-filmi ja mä tiedän mikä on sekava filmi. Tää on mun mielestä jälkimmäistä tää sekavuus, niin kuin, siis come on oikeesti. Niin kuin, mä tykkään kun mä katselen elokuvaa, mä pystyn nauttimaan sitä. Eikä, mä en yleensä lähesty. Kun mä katson elokuvaa, mä en lähesty sitä elokuvaa niin sellaisena logiikka-ongelmana, tiedätkö, että mä niin yritän, että mun täytyisi olla jotain paperia siinä mukana ja tehdä muista, mitä niin jo toi se, näin mä lasken. Vaan niin mä katson sitä yleensä sillä että mä niin nautin siitä, on se, että yeah, fuck yeah. Mä en missään vaiheessa tässä saanut minkäännäköistä fuck yeah-fiilistä. Niin kuin, en tosiaan. Musiikit, ihan yhden tekijän. Mä en tiedä, kuka tähän oli tehnyt musiikki. Katsotaan tähän. Ludwig Göransson.
kuulostaa skandinaaviselta. Ei mitään, siis vähän tämmöistä, no, pierupörinää, niin kuin Rauli sanoi Hans Zimmerin musiikista, niin kuin ei mitään mielenpainoa. Michael Caine taisi olla yhdessä kohtauksessa siinä. No ehkä tämä Twilight, Robert Pattinson, Twilight-äijä, niin se oli ehkä tämän filmin ehkä niin kuin semmoinen kiinnostavin hahmo. Sekään nyt ei ole ihan kauhean paljon vielä sanottu, valitettavasti. Joo, tästä voitte ehkä päätellä, että mä en kamala ihan hirveän kamalasti kyllä tästä leffasta niin kuin silleen digannut kyllä. Ei kaduta, että kävin katsomassa, nyt se on nähty ja ilmeisesti tämä on tuottanut jo ihan hyvin, vaikka tämä on tosi rajoitetusti esitetty ympäri maailmaan. Ja ehkä hyvä niin, että niin kuin elokuvateatterit saa vähän siitä sitten vähän makkaraa leivän päälle niin sanotusti. Tallinnan lisäksi ja skandinaavisuuden tai pohjoismaisuuden lisäksi tässä leffassa oli se hyvä, että ehdottomasti toi Finkino Plevnan tää Iisen se sali, 4K-projekti. Mä en muista, että mä olisin viimeksi nähnyt, koska mä olisin viimeksi nähnyt tämmösen 4K, oikein 4K-printin siellä. Se oli todella upean näköistä kirkasta kuvaa, että wow, olin sillä jee, yeah, top notch. Ja Dolby Atmos-äänet oli pirun tiukat. Mulla ei ole mitään teknisiä ongelmia, niin kuin joku on valittanut, että äänet liian kovalla, mutta ei ainakaan tuolla. Akustiikka oli tosi hyvin ja kuva näytti ihan sikahienolta. Niin se lopputaistelu käydään vähän samanlaisessa paikassa. Mulla tuli Starship Troopers mieleen, sitten mä olin miettinyt, että ai, olisi kyllä hienoa nähdä tältä kankalta sillain, samalla lailla masteroitu Starship Troopers 4K. Ai, se olisi kyllä hyvä. Semmoisia kerkeä miettiin tuossa, kun kattelin. Kattelee Tenet-elokuvia. Joo. Arvosanaks. Siis ihan ehdottomasti maksimissaan 2 tähteä. Ja siis 1 tähti tulee tästä teknisestä toteutuksesta ja teknisestä salin toteutuksesta. Ihan oikeesti niinku siis. Ei vitsi. Tää on mun mielestä heittämällä Nolanin huonoin elokuva. Ja hei, mä vihaan Batman Dark Knight Risingia. Tämä mun mielestä oli huonompi kuin se OMG. Siis niinku... Vittu. Se, joo. Mutta niinku... Tämä on mun mielipide ja that's it. There are people in the future who need us. Trailereita, mitä siellä nyt oli, kun käytiin leffoissa, niin yllättävän paljon kotimaisten leffojen trailereita oli. Esimerkiksi tämä Peruna-elokuva, mikä näyttää mun mielestä tältä vähän niinku tämmöiseltä... Mikä tää nyt on, tää kotimainen sketsi, Harju ja Pöntinen vai mikä se on, Pulkkinen? Niin näyttää vähän semmoiselta sketsiltä tää peruna-elokuva keskiajalla elävistä peruna-yrittäjistä. Sen mä täysin rattiraivossa ja sanoin, mun on silloin pakko katsoa, että vittu, onko tää oikea elokuva? Ilmeisesti se on oikea elokuva, joo, propsit siitä, että tommonen aika originaali idea on pistetty sitten vilmille tai digitaalille. Ja toinen traileri kotimaisessa oli se joku metsä... kuningvalta, joku se Solar-filmin joku tämmönen metsävaltakunta tai metsäteollisuus, joku metsätehdas, jotain ei niinku kiinnosta pätkääkään. No sit näkyy tietysti Marvelin The New Mutants. Kaikki varmaan tietää, mitä mä oon Marvel-elokuvista vielä. En aio kyllä ikinä katsoa, no fucking way. No fucking way. Mitäs muuta? En mä muista, oliko siellä kauheasti muita trailereita. Ei ainakaan mitään kauhean päräyttävää, että se kertoo siitä, kuinka heikossa jamassa nytten elokuvateollisuus on oikeesti. Ja siis mä ihan oikeesti luulen, että tää saattaa olla tämmönen vedenjakaja vuosi 2020. Menkää nyt katsoon Tenetti, koska tää saattaa helposti olla mun mielestä niin kuin viimeisiä tämmösiä suurelokuvia, mitä tuotetaan. $200 miljoonan elokuva ja mainoskulut sinne lisättynä, niin tämän pitäisi ilmeisesti tuottaa joku 500,5 miljardia dollaria, että se pääsee edes omilleen. Että miettikää siitä, kun tämä kuitenkin rajoitukset on varmasti tulee olevia pitkän aikaa, niin ei se kyllä helppoa ole. Että nyt tosiaan niin kehotan, jos ette mene Tenettiä katsoa, niin menkää jotain katsoa elokuviin, koska niin kuin se on semmoista, se on hauskaa puhua ja siellä on kuitenkin semmoista, että raha tulee varmaan tarpeeseen. Joo. Tämmönen oli mun arvio elokuvasta Tenetti. Toivottavasti nyt ei kukaan sieltä vetänyt vitusti hernettä nenää, mutta niin jos tykkäsit, niin tykkäähän videosta ja tykkäähän kanavasta, pistä kanava seuraukseen ja niin palataan sitten toisenlaisissa aiheissa taas uudelleen asiaan. Kiitoksia katsojille. Hello, moikka!